Jesper Tiihonen ottaa siitä keskeltä jälleen paikan itselleen ja katsotaan nyt sitten, kenelle tämä paikka pelataan. Siikki on toisella puolella, sinne yritetään vielä. Siinä on Tiihonen. Hän ei oikein lukenut tuota tilannetta hyvin ja sitten tulee 2-1 Espoolle ja paikka tulee ja sinne helähtää. Komea alivoima maali ja sinne helähtää ja vierasjoukkue ottaa sitten 1-0 johdon tässä ja se on Aatu Laakso, joka tulee sieltä ja pistää kiekon varmasti reppuun. Tamminen taistelee maalin takana. Nyt siellä Tuton ykkönen aiheuttamassa ongelmia. Maalin eteen tullaan ja paikka tuleekin taustalle laukauslähtöltä. Jälleen pleksit laulavat. Aika lailla se kovin mestarisuosikki. Nyt sitten kyllä puntit ovat aika lailla tasana näiden joukkueiden kanssa, mikäli tässä nyt sitten pudotuspeleissäkin kohdataan. Korkka tulee vaihtoaitoista. Jälleen pääsee paikkaan. Hyvä laukaus lähtee. Ja kohta sitten myös tämän avauserän viimeinen minuutti lähtee käyntiin. 0-1 lukemissa mennään. Ja sitten kaamea syöttö ja sinne helähtää Forsblomin ranne. Ja nyt se saa kotijoukkue sen palkinnon, mitä se on hakenut tässä avauserässä hyvällä otteellaan. Ja se tulee sitten kyllä kaamean espoolaisvirheen jälkeen. Ja Kari Forsblom on se mies, joka kittää tästä ja kauden 9. maali hänelle ja homma 1-1. Nyman uudestaan. Sinne jäivät miehet sotimaan tuonne maalle. Nyt on Nymani toisella puolella aivan vapaana. Kiekko lähtee huhtamaan torjua. Siellä on jossain kiekko siellä suojusten alla. Mutta ahnaasti sinne tullaan hakemaan sitä irtokaraa. Mutta Jere Huhtama on sitä mieltä, että nyt ei irtoa. Tiihonen, joka yhden alivoimamaalin on pystynyt tällä kaudella tekemään. Mutta siinä Rimpinen ottaa sitten torjunnan ja näin sitten Larinmaa. Ja nyt avautuu maalikulmalle paikkaa. Mitkä harhautukset ja mikä maltti, mutta hienosti tulee myös Jere Huhtamaa tuohon tilanteeseen. Mutta olihan nyt Tommi Takaveräjällä kyllä sellainen paikka, että nyt tarjottiin. Tuto pistää jälleen Juho Virtasen johtamaan ykkösenne, joka on kyllä pyöritellyt ihan näyttävästikin tuolla espoolaisessa päädyssä ja sitten toimitus saman tien viivasta maalille. Ja sen jälkeen Kerkkänen jälleen tulee. Kerkkänen tulee keskustaan ja kilauttaa tolppaan. Nyt käy lähellä. Ja jälleen tämä Tuton ykkönen. Ja Joel Kerkkänen siellä. Rystyyritys. Ei ollut ollenkaan huono. Siitä niin. Takaisin puolustukseen ja Korkka lähtee nostamaan. Hyvällä liikkeellä löytää sitten Tiihosen. Tiihonen murtautuu, kääntää rystylle ja nostaa kiekon maaliin. Näin kultakypärä räjäyttää tämän hallin yleisön ja Tuto johtaa 2-1. Kauden 14. maali Tiihoselle ja komealla tavalla se tulee ja hieno oli tuo hyökkäyskin. Ja pakkopeli, se on päällä nyt. Laakso hieman kiekko pyörähtää siinä lavan yli. Viiva jälleen Nyman. Nyt lähtee sitten tuolta Rimpinen maaliltaan. Ja sieltä tullaan. Laukaus lähtee. Takaveräjä on maalin edessä. Kivelä hyppää sitten kehiin. Ja nyt sitten taistellaan 6-4 vastaan. Sieltä lähtee laukaus kiekkopomppiin. Hyvä, ettei maali linjalle. Mutta se saadaan sieltä pois. Ja siellä on sitten Tuton onneksi omia miehiä. Ja kiekko pois alueelta. Kovaa taistelua laidassa. Piipponen maalin takana. Työntää kiekkoa sitten viivaa kohti Larinmaa. Ja kova on taistelu. Nyt taistellaan pisteistä. 2-1 johtaa kotijoukko. Jälleen tulee sinne kova taklaus maalin edestä. Sieltä tulee kääntölaukaus. Se menee takakulmasta ohi. Larinmaa, 20 sekuntia aikaa. Yleensä jännittää täällä Turussa. Mitä käy? Nyt on sitten 5 pelaajaa Tutolla. Kiekko tulee maalin eteen. Missä se on? Se on vieläkin pelattavana siellä. Ei varmasti Huhtamaa sitä näe. Nyt vieläkö ehtii tästä yhden paikan rakentamaan? Espoo ei pysty, vaan kiekko on siellä maalin takana. 2 sekuntia aikaa. Ja Tuto, se näyttää voittavan tämän ottelun. Ja näin soittaa Summeri. Ja Tuto ottaa tärkeät pisteet 2-1 voitolla. Ja siinä on kultakypärä Tiihonen, joka on tämän ottelun sankari.
Thank you.